Kaisahan on tommonen mukava Pohjanmaalta tullut pizzakkalikka, joka piristää porukan arkea oikein mukavasti. Kentällä ehtii paikkaannut paikkaa. Joka paikassa tuu varmaan käyneenkin jo tähän mennessä. Rooli kun rooli kelpaa. Pelaa jokainen valmentaja haluaa vaan joukkueen. Alors tu es là et puis on va faire comme ça et on va continuer comme ça et puis on va marquer un but et c'est clair. Ah oui. Allez les filles. Ah. Jo. C'est pas vrai. Tu cours par là et puis tu fais la passe là-bas et puis tu cours. Allez. C'est simple, non? Niin siis, saisiko sanoa suomeksi? No okei, eli siis sä oot täällä, sitten sä hölkkäät ihan rauhallisesti tonne päin. Sitten syöt mulle oikein leviästi tänne reunaan ja sit juokset samalla keskelle ja siitä maaliin. Okei, ei vieläkään. Ei oikein. Siis en mä ymmärrä, miksi Legon käyttää siis ihan selkeää suomia. Siis mä oon yrittänyt artikuloida parhaani mukaan, mutta ei. Siis jos mä sanon, että mä oon ulkoilman ihminen, kaikki vaan kattoo mua ihan tyhmästi. Kaikki aina sanoo, että ei ymmärrä mitään, mutta kyllä mä omasta mielestäni puhun ihan selkeästi. Ei mitään järkeä. No, on se Kaisa tosi mukava. Joo, mut... On, siis ihanan herttainen ja... Joo, mut ei oikein saa niinku selvää. Mitä se oikein... Välillä, mitä niitä sanoja oikein on? Sitä ranskaa tulee ja... Ranskaako se on? Como esta. Joo, jotain. En tiedä, luulin, että oli espanja. Ei, että aina pitäisi melkein se sanakirja olla, että jotain... Yhtään en tiedä, mitä siinä haetaan niinku kentällä. Mutta eipä sillä, että muutenkaan tietäisi. Mitä sinä, en saanut siitä Suomestakaan mitään selvää. Oliko se Suomi? Niin joo, taisi se olla muuten. Se oli, joo... Höli! Koska Hölökätä. Oliko sinne joku mikä se oli se? hölökätä? Leviästi. Hölökätä. Vaikea. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish